Minullakin on tässä just peli alku. Mitä sen sanoo ne? Kapit. Yksi on C-luokan Toyota. Voi olla, että joutuu ajamaan valmiilla. Welcome back, Fox. Katsotaan taas. Siitähän se on hyvä joka tapauksessa aloittaa, jos tuota... Mikä? C-luokka Toyota. Minkälaista kisa? En kattonut. Oletpa me vilkasen. No joo, minulla on siis auto. Ne on asfalttikisoja, joo. Minulla olisi ollut pari vaihtoehtoa, mutta minun käytännössä jokaisen ei ole tehnyt C-hän, niistä paitsi yhden, minkä minä mielellään tekisin D-hän. Joo, saa aloittaa. Joo, miettelee tämän just sinne. Ei kun ootas. Jos liittyis peliin, niin saattais toimia. Seitsemän vaihtoehto. Minkä tyyppisen sijoitat ja ottaa sit vähän? Takavedo. Ei minulla kuin kaksi takavetoa tässä. Tehokkaitakin. Minulla olisi 300, 250 ja 200. Mitähän tässä oli 200 vähän reilu? Mennään tuolla, missä on 212. No onhan sulla paljon tehokkaampia auto. Ei, mutta ei paina kuin ton. Siis 204 tässä on. No on, pitäis tässä sitten enemmän teholla, mutta en tiedä tuota, en kattonut tuota painoa, mutta ei tänkään pitäisi hirveästi yli tonnia painaa. 104 joo ja oli 300 nyt. Kyllä on varmaan kuin track itse. Vakiorengu. Aika jännä, että se... Tähän oli otettu ne... Otin ne tuota... Remmihahtimet sai vääntää. Tähän on heitetty moottori, mikä muistaakseni downgradeasta tää auto pikku. Se voin muistaa väärin, mutta sellainen muisti kuin mulla. Haluut CV-sellä?
No, me ei mutkis ottanut kiinni, vaikka siulla on nuo Forza-spoilerit. No, kun me on... Ne puolet pääs kattoo, mitä tuo mukku tekee tuossa. Jaa, tulee ahasta. Osui checkpointtiin vielä. Ajoin kiipii. Joo, se ei. Ei kuluista. Mulla olisi ollut tollanenkin C-luokassa itsellä. Se olisi ollut just se, missä on kolmesessa pahe. Vaan siihen on heittänyt jonkun mörssärimoottori eikä juuri mitään muuta upgradea. Nyt on helpompi, kun ei tarvi ajaa ihan silleen rinnakkain tätä kohtaa, niin ei tarvi jatkuvasti varoa, että kiilaa toisen checkpointista ohi. Perkele, kun luistaa. Miten tos toi mutkaan ainoa, missä me on ollut huomattavasti nopeampi? Kaikissa muissa on aika samaa vauhti. On, kato, pitää luistaa niin pahasti. Otat sen järe yhden. Nyt otat sen, tässä on kaksi, niin iskällä on yksi ja sinulla on yksi. Mä haluat sä äiti. Syö, mitä syöt syyt? No, niin hyvä. Niin. Meillä on tämmönen kisa. Mikäs se kisa onkaan? Tämmönen vesikisa. Mä vähän liukastan. Se voi liukastua vähän seiks niistä. Mm. Se on tämmönen kisa. Oho. Oot ihan kauhean helpottia. Tässä mä piso niin loivat mutkat tuota. Voi olla, että tulee ongelmia. En tiedä, että on niin liukasta. En ymmärrä, miten se launchaa noin paljon paremmin. Vaikka niin, niin, vaikka ne kolme ensimmäistä pahdetta oli tyhjiä. Näistä näistä autosta minä nimenomaan kuvittelisin tämän auton launchaavan paljon paremmin. Onko meistä vähän sitä suklaata? Onko se suklaata? Ei se ole suklaata. Ei se oo suklaata. Ei se oo suklaata. Mitä siellä meinataan napostella? Toi on... Mitä kakkuu toi on toi? Toinen. Jotain juustokakkua se. Niin se on jotain juustokakkua se. Ota jos haluat. Niin, niin, kun eikö se ole jotain juustokakkua? Vittu ei ottanut checkpointia. Minä katsoin, että kaikki renkaan jäljet meni checkpointin oikealta puolelta. Nyt kävi hassusta. Se
Tällä autolta on tosi rento elämys. Juoto näyttää siltä, että se on ihan pikkasen suorituskykyisempi kuin tämä, mutta se on todella tuskallinen pitää käsissä siinä, missä tällä mies ajella ihan rennosti, ettei tarvitse miettiä yhtään, mutta ei tälle vaan niinku se huippunopeus ei riitä taistelemaan. Tää on jo pikkasen liian liukas. Vakiorenkaat, se sanotaan, että varmaan joku 20 heppaa liikaa teho. Mie en muista yhtään, mitä me on tähän tehnyt, mutta downgrade-auto tää melko varmasti oli. No, mie koitan parasta kierrosaa. Jos muistan oikein, niin tähän on tiputettu Civicin moottori, mikä pikkasen laski tehoa, sai downgrade. Ja sitten tässä on tuo Forzan spoileri pelkästään eessä, mitä voisi kuvitella, että tämä olisi vielä liukkaampi kuin se ihan pelkästään jo sen takia. Tietenkin moottori takana auttaa. Niin. Mikä sun paras kierros on? Katon kohta, se on tuo kakkoskierros. 1.24. 1.24.8. 1.24.8. 0.3. 3.4. On se pikkasen parempi kierrosaika sitten. No, nyt vetää vielä vähän parempi. Mie en tällä kierroksella mie saa parannettua. Mie tiedän nyt, että tulos huonompi kuin edellisestä. Ja lisäksi niitä tarkkoja lukemia ei näe, jos se on 1.24, niin siitä ei pysty sanoa piste mitään, koska se maali tulos ei ole niin tarkka kattosta. Kyllä sen pitäisi näyttää se kisan jälkeen, se olisi ihan jees. Minun mielestä silloin, jos ajaa 1V1, niin silloin se näyttää sen, mutta en ole ihan sataa varma. No. Tämä on todella hidas kierros. Mennyt vähän driftailun puolelle. Se 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Huonompi kierros kuin viime. Minulla oli 5 jotain. Minulla oli 1.27 tää kierros. Ihan selkeästi jäi huonommaksi. Vanhempi samanlainen toinen korokeauto. Vanhat autot, niin jokerikisaa ei tarvi ajaa. Ei. Moren Sportscar Japan B700. Me vilkaisen ihan kohta. Ei ole tehty yhtä. Ja kun yksi on tehty. Ne on tehty yksi. Katson. Jos on sellainen, mihin me pysty rakentamaan auton, niin sitten mieluummin rakentaa uuden, mutta... Eli... Modern Sportscar B-luokka. Tähän pelkät Modern Sportsit päälle. Pystyn sen tekemään. Nollasen mie voisin jommankumman noista tehdä ehkä. Ota tuon tekemät. Kyllä me voidaan tehdä. Mulla on ainakin yksi vaihtoehto. Mä yritän katsoa, onko mulla kaksi. No joo.
Okei, tollasen mä oon joskus tehnyt, niin tuon mä myyn pois. Mä oon tehnyt C-hen. Joo, mennään tollasella. Ei saisi mitään muuta kuin tän, jos tän laittais tota downgradeas. Ei saisi jousitu. Ei se joka autossa tarpeellinen ole. Kyllähän sitä nyt ilman joustuksia ajelee. Terollit saa just. Ei saisiko näistä millään tiputtaa taas. Tuo jää yhdestä. Ei isommat vantit. Kolmetoista. Tässä myyn yhden turhan auton pois välissä. Mä en sen nimittäin rakentaa tollasen, mutta sitä ei vahingossa rakennu sitten. Se on myyty. Toisen samanlaisen on Dogrander Noseehen, niin tollasta en tarvin. Tällaisen mä oon kans kyllä rakentanut Seehen, mutta tähän saa mitään. Jee. Yeah. Plus 5 heppää vakiosta. Paljon siinä on tehoa sitten tehtynä. 300. No 330 saisin tähän, et ei se nyt hirveän erilaiseksi.
Mietin, lähtisinkö peräti dräkkirenkailla. Eipä tullut katsottu, minkälaisia kisoja ne on. No ei. Striitti. Minulla on alku ready. Myös laita yhden pykälän street-renkaat, niin tämä menee tasan B-luokan tappiin. Jos me niinku levennän takaa ja laitan yhden pykälän renkaita, mutta sitten toisaalta yleensä dräkki on kyllä parempi tällaisessa tilanteessa. Minecraft. Tää tuo Minecraft paikalle. Tiesit sen? Mikä? Ei tää mikään Minecraft. Siinä oli tuon lyhyen sellanen kuva. Joo, tuo on joku oma tekemä rata. Jonkun oma tekemä rata. Tuokin. Vaihteistoa en saa. Joustukset jäs yhdestä tasosta kiinni. Jos otan turvakarat, ne laskee sen verran tasoa, että saa joustukset. Loistava. Se on valmis. Mä vilkaisen nopeasti, että minkälainen maalaus mulla oli aiemmin tehyssä tällaisessa. Pitää toivoa, että viimeinkin tulisi lisää maalauspaikkoja nyt siinä DLC:n mukaan. Tuskinpa tulee. Niin. Onneksi niistä maalaustu suhteellisen nopeasti, että mun maalaustu säästä mulle niin paljon sinisiä autoja on. Löytyy helposti vanha maalaus. No niin, minä olen ulkona. Toivottavasti tämä kiihtyy, kun en saanut säädettävää vaihteistoa. NYT nyt.
Ei sano miekään. Mutta, eikö täällä ole japanlansa auto? Ei vittu, mie vaan katsoin ne modern super. Tuli vaan mieleen. Enää mie enää muista. Mie on tehnyt saman virheen joskus aiemminkin. Kattonut vaan suurin piirtein ne tuota hommat ja sitten nyt auton valmiiksi. Sitten miettinyt, ai helvetti, eihän täällä ole oikein maalan autot, siinä oli se maakriteeri. Nyt mie menen tälle, jos en mie rupee virittää mitään. Tää on mun valmis auto. Hyvällä tuurilla sitä Audia voi käyttää niistä Hot Wheels-paikan kupissa, jossa sattuisi olemaan sinne sopiva. En ole vielä kattonut yhtään, mikä siellä on. Otetaan kiihdys NYT nyt. Tässä voi vähemmän tehoa kuin äskes. Toki se silti kestää yhtä paljon eeli. Voi olla, että nää dräkkirenkaat ei ollut vörtit. Tässä on kans dräki. Ei se käänty siihen enää. Tää on tehty puhtaasti kääntyväksi auto. Kerro toki paljon tulee. 130. 132.9. Yllättävästi tos mukaista oli parempi. Tässä testa on vielä ihan pikkasen kääntynyt tänne, kun mennään. Nyt kun sitä ei voinut säätää kesken kisaa, niin vähän joutuu testailla. Joo, tuntuu ihan päälle. Säätelee vaan mikä, että... Vissii, tuolla on toi. Peitteli. Ahaa, osaatko arvioa, miten pitkään menee? 5 minuuttia. Safe to do so.
500 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination. Back. No niin. Minä olen tällä kisapaikalla. Juu, aloittava. Tulipa suoran näköinen kissa. Joo. Siinä oli instavoitto. No, en nyt tiedä. Paremminhan se kiihtyi. Huippunopeudessa tää taisi olla ihan pikkasen parempi, mutta se ero on niin pieni, että me usko, että se vaikuttaa, jos on yhtään mutkia. Tai siis siinä lentokentä lähti vastaan ihan lentokentä toisessa päässä. Varsinaisesti pääsin ohi. Voitko heittää poikittaa tai mennä se liikaa kantaa? Me jo äsken tekee samaan kuin liikennettä oli just parhaalla ajonilla, mihin olin tähtäämässä, niin joutui käsijarulla luistuttaa ohi sitten törmässä. Taas oli just siinä parhaassa kohdassa mutkaa auto. Melko samantasoisilta nää toistaiseksi näyttää. Me aloitin pikkasen eeltä ja sieltä on juurikaan jäänyt taaemmaksi, etkä saanut kiinni tähän mennessä. Nyt vähän just saavutettu tossa. Ja tuo aion taas vanhaas kohtaa tossa.
Ei, tämähän on tuttu mutka. Joo. Melkein tekis mieli kaartaa tuonne Padova-liitosta. Minä luulen, että näillä on tullut enemmän kiinni siitä kummalla kantteja, vaan kovempaa näihin mutkiin näillä nuljuilla renkailla. Yhtään liian hiljaa, niin toinen saa etumatkaa ja yhtään liian kovaa, niin lentää pihalle ja on varmasti hävinnyt kokonaan koko kissaa. Jep. Osuupas taas samantasoiset autot, vaikka tuotta sinulla on aiemmin tehty ja me nyt väsäsin. Eipä se oikein näissä luokissa, se on joko tai kääntyvä tai mörssäri. No miten mieluokit olisin tämän melkein mörssäriksi, mutta kääntyvyys on ihan ok. Siis tässä nimenomaan minä laitoin ison moottori, mikä nosti melkein luokan tappia, C-stä suoraan B-hän melkein tappia, ja sitten minä laitoin ne dräkkirenkät, ja se oli siinä. Joo. No. Niin minähän en parantanut tähän mitään muuta kuin tehoa. Oletko vittu ihan tosissaan? Sä et puolen vittu kisaa etumatkan tässä suoralla. En minä nyt sanoisi, äskenkin roikuit ihan takana. Lisäks nää aikki ilmoittaa kaiteessa. Nyt sä jo itsensä kaiteessa. Ensin kiilas miut ja nyt sä jo ite vaan sinne kaiteessa. Ui saa. Tuuppas miun kiette. Nää aitohan sekaa se. Yrittää oikeesti tappa. Mennäs työntää sillalta alas. Taas oli tuttu mutka. Oo. Oli jyrkempi kuin me odotin. Me annas mennä pitkäksi. Kato, siullahan se etumatka ennen näitä mutkia oli. Nää on niin loivia. Ei mut kohtulainen jyrkä. Vittu, me voidaan vaarallista ajolin ja siksi, että me kiilais sinua. Me ei pystynyt niinku jarruttaa tosta, koska mä ajattelin piikata tosta tohon sisään kartteeseen. Nyt voitit. Nyt meni niin pahasti halu. Ei oo hätää, jos ottee samaa loppuksasta. Oi saatana, lähellä käy. Meinas petty. Nyt oli liian jyrkät mutkat, ei mahtanut mitään. Suorilla nämä on käytännössä tasavertaisia, mutta mutkissa se on paljon parempi. Tai ehkä jopa kovan vauhin mutkissa mies saavutti pikkasen, mutta sitten noissa niinku hitaan vauhin mutkissa, noissa jyrkemmissä mutkissa, niin niissä ei ollut mitään, joka kestää peräs. Mm.
Mites jos ajaa jokerikisa, niin haluutko ajaa sillä Audilla? Ei ole viritetty tai ei säädetty. Tää säätä se ensin. Se tietenkin. No ajaa, me ajaa sillä. Me vaan säädäs. Ensin. Vaihdetaan tosta. Auto puolta ja Audi. Vuosi. Mitään toiveita, minkä tyyppisiä rataa ollaan lähdössä? Eipä minulla oikeastaan mitään seksuaalista merkitystä. Kerro sit, kun on valmis. Mie tässä vähän selailen, jos tulee jotain vasta. Itseasiassa mie vilkaisenkin suositusta radioista, onko sieltä randomitti tekemiä suosittuja. Tuo vaatii A-luokan. Tuo offikissaa. Ja tossa on 20 kierrosta. No nyt löytyy hauska kenttä, mitä ollaan ajettu aikoihin. Tuolla mennä. Pikkasen aliohjattavuutta pois. Sitten on hyvää. Ja kärkinkin tässä samaa tutkittaa autostatseja vähän. $1,200 oli tän auton paino. Joo. Paljon se oli se edellinen? No käytännössä 1,200 oli sekin. Joo, eiköhän tää ihan hyvä. Minkä sä nautit? Vestii putouksi. Jossain vaiheessa tätä tulee ajettu ihan jonkun verran, mutta nyt viime aikoina ei ole tosi pitkä aikaa tullut ajettu. Kyllä sieltä varmaan tunnistat sit, kunhan sieltä näet. Niin, onko se missä ajettiin siellä palikoitten pää? Osittain. Joo. Plus. Ei tykkään tästä, tästä on tosi onnistunut.
jarrupeli. Siihen varautunut. Ai, laipettinen jarrut. Se vetäisi jarrut lukkoon suoraan mun naamaisi. Mennä silleen, mitä? Ai niin, niin se... Joo, se mennä lentää sillalta alas, mikä kun sun jäljet meni sinne reunalle. Joo, se on ollut paha. Melkein käänty liikaa. Hyvä, että näin on se sisäkartta ja se tolppa. Sanohan, mitkä renkat sun siihen jäi? Traki. Downgrade auto. Oisa se pitänyt arvata. Downgrade auto. Mullakin downgradea, missä ei ole drag-renkaita. Voi niitä muillakin asioilla downgradea. Tulee haaste. Se uskallis mennä siitä. Tuo on kaikkein nopea linja, jos saa sisäkarteista tossa kaltavassa, mut sit jos sitä ajaa yhtään liian alas, niin käy hassusti. Ei mun on pakko yrittää kiertää hyppyrimahmuun. Hei! Siula antoi osuun. Siula ei. Tää joka kerta sama juttu. Siusa antaa osuun, miulla ei. Ei se oikeesti miulla kannan osu siihen vetteen. Onko vieläkin aliohjausongelmia? Pieniä teknisiä ongelmia. Uskallatko sitä yhden kierroksen first personilla? Todennäköisesti sä otat kiinni, jos ne ajaa. Varotaan, jos tuut rinnalle. Meidän first personilla. Nick. Ajetaan kilpaa pyydestä perässä. Arata mukaan, se oli aika lähellä. En tiedä miten. Missä sijo? Työnsit mut radalta ulos. Työnsit sut radalta ulos. Tää on vähän vaikee pelata tätä first person. Niinhän se on. Me katot päisystä ohi ja koukkaisin sisäkaarteen sen siivoa ees. Se sen verran tuuppasit kylkeen siinä mutkassa. Me oltiin rinnakkain menossa siinä mutkassa, että se sellaisen pienen kopsauksen tehti meille ensin ihan kunnolla kaiteen läpi sinne. Ei se nyt jää. Hipasi pikkasen siihen kiviaan, tämän meni kaikki vauhti. Vitu, tää voi olla hauskaa pörsipäksi. Kyllä mie luulen, että tää on ihan hauska kohta tulla.
mennä, missä se vesi menee. Me hipasi siihen. Melkein taas hipasi, kävi tosi lähellä. En tiedä tarkkaan kuin lähellä, mutta tosi lähellä. Ei kyllä vittu tiedä. Mie en tiedä mitä minulle tapahtuu, mutta nyt me vaihtaa third personia, koska mut halkes Lassi. Minullakin. Meidän silti. Mie vihaa ja first person Lassi halki. Siis kyllähän siitä näkee yhtä, mutta se vaan vittu. No Lassipa, me ei antais. Joo, mie kävi ihan kunnolla katolla. Mie vaan näe mitä näissä hypyis. Mie kävi ihan kunnolla katolla tossa. Tää hyppy voi olla mielenkiintoista, kun ei näy yhtään mihin mie menee. Nyt on paljon kiinni ottamista. Yli 10 sekuntia huonompi kierros kuin ykköskierros. Tää on viimeinen kierros, tää keulakamera. Ei näe mitään muuta kuin radaa. Tade auttaa sinua. Voi. Minulla on takaaveto. Et se mikä on, mutta mikä on hauskaa. Kerro. Tää on sama efekti kuin sulla kävi silloin. Kerran. Minun kuvassa on kuivaa, mutta ikkunat pyyhki. Mm-hmm. Tämähän on kuiva. Asfaltti sen kuin vinkuu, kun jarruttelee ja... Minullahan kunnon vesikelit. Me ei kyllä tykkää pitää tuota keliä näissä minun tekemissä kisoissa silleen, että se keli voi vaihtua kisana aikana. Ei, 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 on tolopas. Senhän saisi säädetty silleen, että se on aina samaa, mutta tuota... On se mun mielestä jotenkin jännempi, että se pystyy vaihtumaan. No, mistä se on? Siellä? Kaukana takaa. En näe taas mitään. Keulakamerakin on vähän huonona, jos hyppyis. Niin on. Mä en tiedä, missä kohdassa meneekö ton mun reuna keulasta, kun me jätetään keulakamerolla, niin tota... Koukkasin vähän liikaa silleen, se mutkas suoraan se toloppa. Taas mä sun kivi antaa tässä samassa mutkassa. Luisti vaan liian pitkälle, ei taitu. Tää vesikohta voi olla mielenkiintoinen tällä keulakama. Jännä, että kerros meni hyvin, mutta nyt takaa tukatolle näissä töyssyys. En tiedä mitä tapahtui. Miksi eka kerros meni hyvin, jos tää ei pysty käytännössä ajaa tuosta kulmasta? Se ei ole eri kulmassa. Meillä on ihan samassa kulmassa. Vesisälle katoa alko se. Ykköskierros jää parhaaks 3.02. En mene säilynyt tätä kierrosta. Muilla kierroksilla mie kavun katolla. Se näytti siltä punaisessa tiimissä, mut silti antoi voiton. Ha, en mie säilynyt tätä.
Mitä se sanoo se seuraava kappi? Anything goes as kakkon. Eikö hetki, nehän tää kappi. Tämähän on Riftsuna. Ai, että se ei ollut kuin kaksi kappia. Joo, ei. Halutaanko myös siitä hypätä sinne? Onko sulla muuta tekemättä enää kuin se Hot Wheels-kuppi? Sitten minulla on se vaaravyöhyke ja Drift Zone, ja sitten tuo valokuvahaaste. Mutta tuota, mennään tekemään se kuppi sinne, niin tuota... Niin. Sen jälkeen tulee just ne pisteet tuohon viimeisen autoon, Nissan Sentra, kaikki muut autot onkin. Niin, no se saa hyviä palkintoja, eipä niitä kannata silloin käydä tekemään, jos niistä ei niinku saa varsinaisesti mitään. En mies katso, mitä niissä on palkinto. Tääkin katso, kun hyppäätän. Kerkeä ne tulla takaisin telettä ottamaan sit mitä tarvii sieltä. No. Arvoi niissä mitään hyvää. Yleensä ne on maksimissaan wheelspinia, mitkä nyt itessähän jees, mutta... Eipä niitä yrittämällä kannata yrittää hankki. Niitä tulee niitä kesemmin. Niin, minä laitan sinulle pappikuva. Tuossa. Eikö se ole hieno? Minulla on samanlaiset. No. En tosin ole laittanut valoisalle alustalle niitä. Minä laitoin, kun tuolla se poikupeli tuli noita, että saa ottaa. Onko se otin nokaksi. Millä alustalla ne on? Onko tuo sun tuota koneen ulostulo vai sisäotto vai mikä tuo on? Siis kotelon päällä, niin, missä jota, on tuolla. Niin, puhaltaako se ulos vai sisään tuosta? Sisään. Minulla ottaa niin kuin eestä ja ylhäältä sisään ja takalta ulos. Jos ne ei liikaa tuki ropeileita, niin eihän noita mitään tuossa pitäisi. Ei, ne on siinä kohtaa, missä on se ropeili keskiosa. Molemmissa. Minus sitten. Molemmat on just siinä kohtaa, missä on ropeili keskiosa, niin se ei niinku yhtään vaikka. Welcome back, Fox. En tiedä, niin molemmista noista vaaramerkkiä ja Tritsona saa supervespini, ettei me tiedä, onko se nyt pörtti. Välttämättä. Mutta me ei tuu ulos täältä pisteeltä. Nyt nimittäin minun peli alkoi lakaamahan saatana, sitä pyörii 8 FPS. Miksi? Niin, miksi? Sun mikä täysillä? GPU, CPU, muisti. Autahan mun pitää avata monitoria katto. Nyt nimittäin alkoi... CPU on täysillä. Mitä hittoa? Mikä se vie? Nähtävästi Forza. Tuliko tähän peliin joku memoriliikki? Mut tiedät se mitä? No. Nyt se tipahti ja korjan, kun me alta pääsin pois pelistä ja takas peliin. Nyt se toimii. Nyt CPU on 30%. Nyt oli se, se voi olla, että se jätti jostain se vanhan maailman uuden maailman päällekkäin, tämä Forzai. No se selittäisi. Joo, minkä teleitti tänne, niin se tiltasi ihan hitoosti. Joo. Eli S2. Joo, onkohan mulla mitään, mitä me ei enää järkevästä S2 saa?
Kukahan tuo on? Tuollaiset ne on tehnyt S1 offin ja S1 asfaltin, niin saman tapaa se voisi tehdä, jos tän saa. Muistaakseni ei tän saa. Sellainen muistikoina tosin tarkastanut jossain vaiheessa. Niin oliks ne ihan perus tota, isoja? En kattonut. Mä en usko, että tää saa kun näillä renkailla muutakaan, niin eipä sillä silleen mulla merkitystä ole. Ei saa tätä. Minä oletin, että en olisi saanut niin heittämä. 962. Maksimi tässä. Mites toisen koneen? Just tässä ykkösen tappii, eli ei. Ei tuota sitä. Miten tämä huviksen remmiahtimen? Turbolla tästä tulisi helpommin pikkasen tasokkaampi, mutta ihan vaan koska miksei. Joo. Harmi, kun näissä vanteissa melkein kaikki värit on aina niinku... Kaikki värit on samoja, että näistä ei saa niinku sellaista... Valkoisia on pari vaihtoehtoa, punaisia on pari, mutta esim. Keltaisia ei saa. No sinisiä taitaa olla yksi vaihtoehto. Se on vähän sääli, että ei saa niinku...
mitä esim. Vihreät vanteita. Ei sillä normaalista ole merkitys, kun ne pystyy värjäämään, mutta kun mulla on ne värjäyspaikat täynnä, niin... ei saa täydennettyä auton luukkia niillä. Miten S1 yli puolen väliä autoa ei saa S2 tappia? Yksi Aston oli sellainen, mitä me yritin jossain vaiheessa tehdä S2, S1 puolesta välistä, niin lopputulos oli, että sitä ei saanut S2, mutta sen pystyy downgradeaan A-han, niin mulla on se vielä tekemättä oottamassa. Mulla tuo S7 salee, koitin äsken. Ei saa. Mihin mie on ne tehnyt? Toisen niistä mie on luultavasti downgradeannut. Mulla on se S1 alleen on downgradeattu, S7 mie en oo tehny. Joo. Tää nyt pitäis saa. Näköjään en oo vielä tehny shuppaniakaan. Ja nopeuskamera vaatii ajan 400, no sit mein testa tällä autolla. Tää ei tainu niin kovaa kuulokkeja. Okei, pienellä vaihteessa säädellä tää alkoi kulkemaankin nyt 400, mutta tuota, en usko, että se riittää silti tohon kameraan. Jos sitä ihan maksimaalista top speedia pitäisi ajaa, että se toimisi. Yksi. Ei tarvitsisi konetta vaihtaa. Niinkin tee vakiokoneella. Mitä se teet? Säädän auto. No, minä ajattelin, että se on aika kiitys. Näin, no, minä ajattelin, että kun sulla meni se verran pitkä, minä säädän sen. Ootas, me ollaan tässä jo käynyt ympäri. NYT. Joo, se tosiaan miehän oli siinä vaiheessa niin kulkuna valmiina, kun se kävi vasta vaihtamaan toista autoa. Ajattelin ootellessa säädä. Näyttää olevan huomattavasti suorituskykyisempi ottaa huomioon, että niin säädettynä pistä perässä. Toivottavasti tulee mukkaisia rattoja. Tää on grippiä auto. Kääntyvyyttä, niin tiedän vähän mihin sä ajattelet. Tää voi kai mitään. Ali ohjaa rankasti. Mm-hmm.
ketä hyppää ja näin paljon, vaikka se Downforce on maksimissa. Lähtee leiju ihan pienestä töysystä ja hävittää ohjattavuuden. Mutta siitä grippiä autosta. Lisäksi talliohjaamat on säätänyt kaikki säädöt, mitä pystyy säätämään. Pahalta näyttää. Tästä tuli vähän hitaampi nyt. No niin, luulen, että me on valmis kisaamaan. Etä, en usko, että tätä paremmaksi saa säätämällä. Mielestäni mitä leitän kiihdyttämään, vaan lähdetäänkö suoraan kokeilemaan kissaa? Mä toimin, kato. Tää vähän muokata tätä. Joo, voi lähteä. Joo, tulee tän kisaa paikalle. Nähtävästi on ihan puhas asfalttikissa. Mikä on ihan hyvä taho. Mie laitoin sliksit. Mie olisin saanut niillä perusrenkaillakin tähän luokkaan, mutta silloin ei olisi voinut käyttää remmiä, niin tosi joutunut käyttämään perusturboa. Tää on ainut auto S2:ssa, missä mä oon käyttänyt remmiahdinta. Joo. Vähän hämäännyin, kun ei ollut Current Car aluksi kohdalla. Yleensä nimittäin miulla se on ollut. Koska me on hosti, niin yleensä se yrittää aloittaa sillä autolla, mikä minulla on alla. Mut nyt joutuu etsimään. Se hyvä, että en ottanut väärää auto. Yllättävä hämmäys. Joo, minullakin tuo auto on tekemättä, millä se nyt ajaa. Sika. Ai jeen. Tulee mieleen, kun aikanaan seitaamasta Shaien saippua. Joo. Oho. Tarkistuspiste ohitettu. Mitä vittua? Varmasti osuisi. Kiire tulee. En ymmärrä, miten tää auto voi olla näin niinku vaaralliseen tuntunut. Toskin kun ihan pienet töyset heti lähti liitämään. Tääkin on ihan vitun liukas. Johtuu varmaan näistä renkaista. Minullakin on meinaa näistä liiksi. Ei, mutta siis minulla ei muuten ei ole liukkausongelma. Mutta siis pienkät töyset, niin tää lähtee lentoon. Tai siis hyppää todella helposti. Vähän sama ongelma. Todella omituista, että minulla on niinku takana melkein 400 G, tai eessä melkein 300, vai mitään ne yksiköt sit onko kiloja, vai mitään on se Downforce. Voi hitto, se ei tuu kopaa.
Ja tuota... Pienkät töys, niin silti lähtee lentämään. Oli vörtti, vaikka osuit seinä. Se on joutu hidastaa niin paljon, jos ei pluranoo. Tuota, ei mahtanut minkään. Mies sanoi, että tuolla pystyt jopa ajaa sen nopeuskamarhaasta tuon sen verran nopeampi. Hyvin imaisi tossa. Tuli imaisi ihan kokonaan autossa sisään. Sillä me pikkasen saavutin. Se imaisi ihan kokonaan. Ei näkyy niinku kattova. Niin pahasti minun yleensä ei olekaan. Mutta se, miten siinä voi näkyy kattoa? Eikö sulla avua? No siis... Mut näkyy niinku toi... Siis tästä autosta näkyy 10 senttiä suurin piirtein, kun se imaa sen. Joo, niin pahasti. Mennessä. Ei oo myllä käynyt ikinä. Pahimmillaan se on jähtynyt hyvä, vanteen se, puolesta. No kun se oli ensimmäinen vanteet, ja pomppas takaisin. Joo, yleensä noissa mulla menee vaan silleen osa vanteesta silloin, kun se rupeaa imaasemaan. Ja sitten tuota... Silloin tällöin siellä peruskartalla on mennyt vanteen puoleen väliin, mutta sen pahemmin ei oo käynyt. Mä en vissi oikein tykkää offi-alustasta. No mitä tässäkin on offi ja tää toimii ihan täydellisesti. Luuppi oli ainut osa koko mapissa, missä mä olin nopeampi. Ei, tää oli tää. Tää on ihan puhas tops. Eikö onks tää se rata, mitä mä luulin? Mie en oo nyt varma, onks tää se, mitä mä mietin. Jos on, niin tää on ihan puhas tops. Ei tää kyllä se ollut, mitä mä luulin. Mutta aika top speed pohjaiselta näyttää silti. Ui saakeli. Ei tää ollut se rataa, mitä me luulin. Ei mun mieleenkään, että oli tää vesiputousmatti. Ai, kiilas mut ihan kunnolla. Nyt on sitä kunnolla keulaa. Sitä ongelma minulla ei ole vielä ollut. Onko sulla edessä sitä spoileri? Oo. Täysin cornerin. Minullakin etupyörät piirtää, mikä on vähän outo. Oh, silloin läks. Täällä on kunnon jäljet vielä. Näkee, että jotain on tapahtunut. Ei tuu riittää suorituskyky millään. Sä oot saanut spinnata vaikka mitään ja en pääse lähelle. Ei varita suorituskyky. No. Remmiahdin kostautu. Mitä ilmeisimmin tää vaan jos ottautunut hyväks vaihtoehdoksi S2 tän vehen. Tää on ihan hyvää. Ei tässä niinku... Tää ei tunnu mitenkään huonolta, mutta yksinkertaisesti... Mä en tiedä, olisiko se vaan tehosta tai jostakin, ei me pääse lähellekään. Tässä on vähän parempi kierros. Paljon sulla ykkönen on? 157. Mulla on 203. Muutama virheen tein, mutta ei mitään mikä olisi maksanut yli 5 sekuntia. Kyllä tein virhe. Nyt ne spinnasivat pahasti. En ole ikinä spinnannutkaan näin pahasti tässä kohdassa vielä.
Mitä se tapaa? Siinä kävin pois siitä vesiliukumaa, sit kun menin takaisin siihen vesivirtaan, niin se riuttas niin kovaa, että se vetäisi auto pois, kun taas pyörähti perämenoon suuntaan. Sitten minä en saanut peruutuskäännettystä, niin minä käytännössä joudun pysäyttämään ja vetämään uukkarin. Tuo maksoi 10-15 sekuntia neuvolla. Voi alkaa tää tiukkaa, että kerätä maalle. Tekis mieli ajaa jokerikisakse. Uusi top speed kisa, mikä me tehdään, koska se on ainut asfalttikisa, mitä me ollaan grindattu tuhot. Oho, mieleen se yli. Ei tuu vaikuttaa. Otetaan se. Siinä mä enää kumpikin lentää koko ajan pihalle. Se tulee merkkaa, kumpi lentää vähemmän pihalle. En usko. Mie väitän, että me tullaan lentää noin yhtä paljon, mutta sun auto on niin paljon suorituskykyisempi. Tietenkin se, että kumpikin näistä on vielä sellaisia lentoautoja. Se vaikeuttaa aika paljon. Hyvin sä oot saavuttanut, mie kuitenkin vaan yhden kerran. Möhläs. Mistä kohdasta siellä ensin? Oliko se niinku maaliviivan jälkeen vai? Juu. Sinä, jos kun laskeudutaan siihen ekalle näihin vesikouruille, niin se niin pahasti lentoo, että siihen ekaan mutkaan yli. Sitten mulla on mahdollisuus saada parempi kierrosarvi, jos mie teen optimaalisen kierroksen nyt, mutta mie en usko, että mie pystyn tällä ota kierrosajassa kilpailemaan. Vittu tossa yhdessä kohdassa ottaa hyppyyn väliin. Paljon sun kierrosaika oli? Nyt on 1.57 tasa. Niin se on se kakkoskierros. Joo. Nyt tuskin tulee parempaa kuin joutu resettä. Ei millään, kun se täällä kierrokselle ensin. Se on sit se, mitä pitää yrittää. Mulla on 2.03 vieläkin. Yksi 5.8 kuitenkin, ei sekunnit. Se olisi ollut parempi, jos se et olisi vaihdussa. Se on ihan huomattavasti. Katsotaan. 1.58 täysin virheettömällä optimaalisella ajolla. 1.58 yhden kerran resetoitunut. Niin, kertoo vähän auton tasoista jotain. Miksi tää itestä ottaa vauhtia tässä vesilukumessa? Koska se vesilukumäki painaa, siis se vesi vetää alaspäin. Nyt tää itestä kaasuttaa. Ei se kaasuta, vaan se vesi työntää sinua sinne päin. Sun kierrokset nousee vaan, koska sitten saa autoa työnnettä. Tää menee vapaalla ilman mitään 140. 145. Tää menee 80, mutta sitten jos 150. Tää meni 80, mutta jos minä näpäytän kaasua ja annan vaihtaa vaihetta isommalle. Niin. 163 on käynyt nopeimmillaan nyt ilman kaasua. 166. Mikä se oli näistä se? Mikä oli se? Tuo speed-kamera. Mitäs kautta sinne kannattaa mennä? Ajetaan nyt se kisa-aikaa vielä. Ei kerkisi jo ehtisi. Voi vittu yhkeä. Kiire tulee pääsen valikoista pois. En muuten, me ei ole vaihtaa autoa kaksi kertaa, kun tuota... Mitä vaihtaa toinen auto siihen kameraan sitten
toinen auto taas, tää auto takas tästä hokissa. Tällä mie en saa tota millä. Tää ei tosiaan, tää ei kuule niin kova. Se vaati 400. 440, eikö tän huiput on? No se selittää, miksi se oli niin paljon nopeampi. Tän huiput on 360. Mm. Se alamäkeä menee 46, 470. Mulla on se ekstra vaihe tehty, että se kulkee tarvittaessa 500. Sitä mie en tehnyt. 7 vaihteen loutamista 6 on käytössä ja 7 on sitten se boosterivauhti. Ei vittu, olisi pitänyt näitä grafiikoita puottaa alaspäin. Nyt on niin paljon sumua, ettei tässä näe mitään. Ei nyt yhdenkin sen takia grafiikkaa sieltä, että siellä kannata käydä rumppaamaan ees taas. Kyllä on niin kova etu top speedin kanssa muutakin tällä suoralla radalla. Että tuota. Ei pitäisi olla hätää. Vau. Vittu, että lähti lentoon taas tossakin. Vittu, me ajoin läheltä reunaa. Suoraan ryhtys vasemmalle. Mitä siulla kävi? Ensin vähän. Minulla se riuhtais vasemmalle siitä, kun mä join siitä siniseltä palalta siihen tielle, niin se riuhtais mut ihan kunnon tolppa. Ilmasta tolppa mä olisin varmaan lentänyt alas radalta. Eli se toiselle puolelle, sitä väärälle puolelle kopas. Mutta miksi? Mitä tapahtuu? No niin kova vauhti. Joka tolla. Ei saatana, tää hyppii ihan liikaa. Että... Ja taas yli. Ei, mä olin katolla tossa kohdassa. Neljästä kaksi on ääretön maksimi, minkä sai boostereista ja sit lähti tippumaan vauhti. 410 nyt lähti vasta kiihtymään. Ei, ei. Eipä tossa hirveen pahasti käy. Ai, oli parkissa. Niin, me katoin. Ja katoit jysäytetsi suoraan sitä päin, että se väistä yhtään, et väistä. Ei ollut tilaa, mä olisin tippunut alas. Siis se oli ihan siinä reunalla. Ja minä en voinut tulla toiseen suuntaan, koska mä olisin joutunut kiilaa sijuun. Siis mehän olisi ollut tietä sitä varten, me himmasi. Meillä ei ole parkissa. En me sitä huomannut, että se himmasi. Me yritin ajaa se AI sieltä oikealta puolelta, mutta ei me himmasin sitä varten, kun mä katoin, että se on parkissa, että se mahus se. Joo, sitä me en nähnyt. Niin lähellä toiseen me ei oltu, niin me en nähnyt, että se hiljensi siitä. Vitu toiselle hyppyrille hyppäsi suoraan tästä. Vittu nyt ei jarrut riitä. Ei riitä. Ei riitä. Hyppäsin niin pitkälle, että puolessa välissä mutkaa ei oo. Ois pitänyt jarruttaa niin kuin ois laskeutunut. Ei miullakaan taittunut, vaikka meidän jarrute heti kun laskeuduin. Arvasihan miettellä, kun tulee taas radasta jatko. Ne vaan ne muut asfaltradat on pelattu niin monta kertaa, kun ne oli pitkään ainut ekstra radat, mitä meillä oli tällä alueella. Siis tää menee siihen, että kumpi vähemmän törmä. Me ollaan törmätty yhtä paljon, mutta se on rankas tielle. Otahan nyt, me ollut kerran katolla.
mitään muuta. Onks ne tippunut 2 kertaa? Kerran katolla on tippunut 2 kertaa. 4 kertaa resettänyt, yksi vähän pidempi. Niin, no sillä sit on merkitys, jos sä oot resettänyt huomattavasti enemmän, sä oot silti noin paljon edellä. Se jää sitä silleen himmaille. Niin sanoit, vaikka sä ajasit koko loppukisa sille, että sun vauhti ei koskaan riitä 300, niin en saisi kiinni. Nyt on AI kiilas mun talas täs, mistä se tipui tiimaks. Nyt mulla hyppäs täydellisesti mun taive täs kylkeen silleen, tota... lensi vasemmalle taas puolelle. Taas lensi ihan, me unohdittais siihen onne suoji. AIlle kävi nyt se, mitä siul kävi viimeksi tuota näissä boostereissa. Se riuttais sen boosti suoraan vasemmalle sen vauhin. Joo. Joku AI vaan lensi suoraan vasemmalle tosta mun eestä. Tällä kierroksella mun tippunut yhden kerran, ollut yhden kerran katolla. No yhden kerran nyt tippunut. Hoitanut olla tippumatta enempää. Toisen kerran tippunut. Yhtä paljon me yhteensä avottiputti koko hommassa. Joo. Kolme yksi kaksi tasa. Aika lähellä kolme yksi kaksi nolla jotain. Mulla on eka kierros 335. Eka oli 326. Ja tää kierros kerran jossain ajan. Kolme, kaksi, neljä. 12 sekuntia. Yllättävän pien ero, jos sieti puut vaan yhden kerran. Mieti puut kuitenkin 3. Täällä kierrossa. Joo, yhden kerran. Mut mie himmasin. Ihan vitusti joka mut. Mie sanoin, että jos se vaikka se jää sit alle 300, niin voittisit silti. Nyt sit kattoo, mikä se oli se. Tuo. Mistä suunnastot kannattaa ottaa vauhtia, alhaat vai ylhää? Mie vilkasen, kohan mie saan sellaseen autoalle, millä mie pystyn lähteä testaa. Niin kun muista sen, mikä näistä tulee mitenkin nopea. Veikkaisi äkkiseltä, että täältä alhaalta. Tuon nopeus näkyy 10, niin mie kokeilen tällä, eikä mennyt tällä ikinä tällaista yrittänyt. Kokeillaan alhaalta. Missäs pääsee oli? Tuolla. Mie väitän, että ylhäältä. Mie lähden ylhäältä. Katsotaan kuin käy. Mä loppuko autosta huipu. Se on niin kova tuo vaatimus tossa. Ei riitä, ei millään tästä. Pakko ottaa sieltä. Mulla on vaikeuksia jättää vehe suorassa.
390 ei tule kovempaa. Näetkö me jostain, millä me on tehnyt tämän personal bestin? Tähän mulla on 418 saatu jollain, mutta jos saas kakkosen, niin sit menes yritä tätä. Ei, se on Evialla ajettu. Sitten me tee Evialla sen. Se on todistetusti kulkenut tuohon joskus yhtä kovaa. 396. Kaun se tavoite suoritettu? Mitä? Eikö se pitää alkaa 400? Se on ollut jokohan pari kilometriä vajaa. Sillähän se tuli. Sähköautolla yritetään. Neljä, kaksi, ysi, uusi personal base tuli sähköautolla. Mitäs, vieläkö me halutaan ajaa kappi? Miltä näyttää aikataulu? Kello jo 9. Mie en oo unlakannut tota ekaakaan autoa muuten vielä. Me ei mun tekee vaikka mitään sen ette. Neljästään 40. Hyväksyneet keskitason. Ei. Ai se on S2-sassi se auto. No. Yy saatamatta kyllä lentoo pahasti. Ei taivu! Voi vittu. Me luulee, että jossain vaiheessa tulee kääntyvyysongelmia sillä vehkeellä. Vähän siinä toivossa olin, että tuota kääntyvyöllä vie. Mitä siellä luulet? Rakennetaanko me autokuppia vai hyppäänkö me peruspaikkaa alan tekemään noita muita haasteita? Joo, me voisi varmaan hetkestä Harry Pötkylän. Aa. Kerkee sitä vähän aikaa ja nukkua mennä. Kerkee, et päästä lähikylään. Niin, jos sinne vaikka. Se on, minun mielestä se on, tulee siinä pelissä niiden kahden niin kuin tunnin jälkeen tulee se osio. Joo. En muista, olisiko siinä jotain sivutehtävää ollut välissä, mitä pystyy tekemään, mutta ei siinä ollut niinku mitään sellaista isompaa. Joo. Kuhan mikä ensin vessassa tälle. Talo on tilassa. Vähän aikaa ajattelin, jos loppuu. Kyllä. Joo. Esiin pitää sitten katsella, mitä huomenna keksii. Juu, juu. Palaat. Juu. Moi. Moi.
arrived at your destination.